Tervetuloa mukaan. Tänään meillä onkin edessä aika erityinen tarina. Kyse on kauhahiihdosta, yhdestä paikallisesta hiihtotapahtumasta, mutta sen 50-vuotinen historia kertookin jotain paljon suurempaa. Se on nimittäin yllättävä kertomus yhteisöstä, selviytymisestä ja jopa koko maailmaa muuttavasta ilmiöstä. Niin, voiko yksi hiihtokilpailu oikeasti kertoa meille jotain merkittävää 50 vuoden muutoksesta? No, kuten kohta huomataan, yllättävänkin paljon. Tämän pienen paikallisen tarinan sisään kätkeytyy nimittäin todella iso sanoma. Okei, aloitetaan ihan alusta. Hypätään ajassa taaksepäin aina vuoteen 1976 ja katsotaan, mistä se kaikki oikein sai alkunsa. Uskokaa tai älkää, kaikki lähti liikkeelle ihan tavallisesta automatkasta ja puhtaasta intohimosta. 3 kaverusta, Heikki Valli, Jussi Kleemola ja Jarmo Salomaa, olivat ajamassa Pirkan hiihtoon läpi lumisen Hypän laakson. Ja ne maisemat, ne olivat niin upeat, että mieleen iski ajatus, hei, tännehän pitää saada ihan oma hiihto. Ja siinä se oli. Idea oli syntynyt. Ja sitten se vauhti. Se oli jotain aivan uskomatonta. Idea syntyi siis maaliskuun alussa, perustava kokous pistettiin pystyyn jo 19. maaliskuuta ja ensimmäinen kauhahiihto hiihdettiin jo 88. maaliskuuta, siis vain 3 viikkoa ideasta. Tämä kertoo kyllä ihan kaiken siitä valtavasta innostuksesta ja yhteisön voimasta, joka siellä taustalla oli. Mutta ei se ensimmäinen kerta mikään helppo reissu ollut, ei todellakaan. Sää oli kunnon vesikeli ja ladut olivat todella pehmeät. Se vaatii ihan oikeaa sisua. Ja silti 81 urheaa hiihtäjää taisteli sen 60 kilometrin matkan maaliin asti. Tapahtuman sitkeä henki oli syntynyt heti kättelyssä. No, sen sitkeän alun jälkeen alkoikin sitten tapahtuman kulta-aika. Ensimmäisen hiihdon jälkeen alkoi nimittäin ihan räjähdysmäinen kasvu. Nämä numerot puhuvat kyllä puolestaan. Heti toisena vuonna osallistujamäärä 5-kertaistui ja meno vain kiihtyi. 80-luvun alkuun tultaessa kauhahiihto oli jo valtava kansanjuhla ja kaikki huipentui tuohon vuoden 1984 ennätykseen. Ja tässä se näkyykin sitten tosi selvästi, miten valtavasta suosion noususta oli kyse. Vain muutamassa vuodessa siitä pienestä, nopeasti kyhätystä kokeilusta oli kasvanut yksi koko alueen suurimmista ja rakastetuimmista laturetkistä. Mutta niin, tarinoillahan on tapana ottaa käänteitä. Kultaisten vuosien jälkeen alkoi taistelu, ja tällä kertaa se vastustaja oli itse luonto. Tämä lähdeaineiston otsikko "Luonto näyttää kaapin paikan" on kyllä niin osuva. Se kiteyttää täydellisesti sen, mitä oli tulossa. Ne vuosia jatkuneet varmat ja lumiset talvet olivat nimittäin ohi, edessä oli todella dramaattinen muutos. 80-luvun loppu oli yhtä tuskaa. Ensin tuli juhlahiihtoa kurittanut 30 asteen paukkupakkanen, joka tietysti romahdutti osallistujamäärät. Sitten seurasi useita todella vähälumisia ja ankaria talvia. Kunnes vuonna 1989 tapahtui se, mitä kukaan ei ollut uskonut mahdolliseksi. Perutto. Ensimmäistä kertaa 14 vuoteen kauhahiihto jouduttiin perumaan. Ja syy oli niin yksinkertainen ja samalla musertava. Lunta ei ollut. Se oli shokki ja todella raskas päätös järjestäjille. Juuri tämä peruutus pakotti järjestäjät kohtaamaan uuden, aika epämukavan todellisuuden. Tajuttiin, että ne huonot talvet eivät ehkä olleetkaan enää mikään poikkeus. Lähdeaineistossa toistuu jatkuvasti termi poikkeusolot, ja sillä kuvattiin tätä 1990-luvun jatkuvaa kamppailua lumenpuutteen kanssa. Hiihto jouduttiin järjestämään vuosi toisensa jälkeen jollain varareiteillä. Ja lopulta oli pakko myöntää se karu tosiasia. Nämä niin sanotut poikkeusolot olivat tulleet jäädäkseen. Ne olivatkin se uusi normaali. Ja tämä oivallus johti sitten ihan konkreettisiin tekoihin. Ei voitu enää vain toivoa parempia talvia ja odottaa ihmettä, vaan oli pakko sopeutua. Ja ratkaisu oli siirtää hiihdon painopiste pysyvästi sinne Lauhanvuoren korkeammille ja lumivarmimmille maille. Tämä oli selviytymistarina ihan käytännössä. Ja juuri tämä selviytymistarina tuo meidät nykypäivään ja siihen voimaan, joka on pitänyt tämän hiihdon elossa läpi ihan kaikkien haasteiden. Joten mikä se kauhahiihdon salaisuus sitten on? No, se on tässä. Joka ikinen vuosi yli 200 vapaaehtoista talkoalaista antaa aikansa ja energiansa, jotta tapahtuma onnistuu. Ilman tätä valtavaa yhteisön panosta ja talkkohenkeä koko hiihtoa ei yksinkertaisesti enää olisi. Ja kun tätä koko 5 vuoden kaarta katsoo, niin huomaa jotain isompaa. Kauhahiihdon kamppailu lumen kanssa ei olekaan enää vain paikallinen ongelma, se on konkreettinen ruohonjuuritason esimerkki siitä, miltä se globaali ilmastonmuutos näyttää ja miten siihen on ihan pakko sopeutua.
Joten mä haluankin jättää teidät miettimään tätä. Mikä on teidän oman yhteisönne kauhahiihto? Mikä on se paikallinen tarina, joka kertoo sinnikkyydestä, yhteisön voimasta ja sopeutumisesta tähän muuttuvaan maailmaan? Kiitos tosi paljon, että olit mukana kuulolla.